tuolikeihään heittäjä Marjaana Heikkinen. Ollaan nyt Pihtiputaalla ja ilmeisesti sinäkin olet täällä aika monta kertaa jo aikaisemmin vierailla. Joo, kiitoksia vaan. Ollaan Pihtiputaalla ja olen vierailut monta kertaa. Että 80-luvun käytännössä joka kesä vierailin silloin keihäs juniorina, keihäskoululaisena ja sitten pidin muutaman vuosikymmenen taukoa. Ja nyt tämä on laskeskelin 7. kerta vammaisurheilijana Pihtiputaalla. No minkälaista Pihtiputaan anti on ollut nyt sitten? Harjoittelua, kisoja, mitä kaikkea? Pääsääntöisesti harjoittelua, lajiharjoittelua nimenomaan keihän kanssa ja vähän fysiikkaharjoittelua. Ja sitten tätä tunnelma-aistimista ja kuulumisten kysymistä ja ihmisten tapaamista, mitä tavallisesti tavataan niin kuin Pihtiputaalla. Että vammattomien urheilijoiden kanssa harvoin tavataan kisakentillä. Toki nyt tänä kesänä vähän useammin, mutta yleensä täällä. Et kiva kuulla, mitä heille kuuluu. Ja kun on leireilty yhdessä niin keväällä, niin sitten kuuluu, miten kesä on lähtenyt käyntiin. Tällä viisi ja tänään sitten kisaillaan. Tuossa on nyt paraheittäjien ryhmä. Taitaa nyt kasvaa vuosi vuodelta hieman. Onko siinä jo lähemmäs 10 heittäjää tällä hetkellä vai miten se on? Joo, varmaan kaiken kaikkiaan, että meitä on tällä hetkellä 5, taitaa olla tuoliheittäjiä ja onko 3 pystyheittäjää. Ja se on hyvä suunta ja enemmänkin saisi vaan joukkoon liittyä. Ja kyllähän siellä niin kuin juuri aamukahveilla majoituspaikassa juteltiinkin, että siellä olisi sitä väkeä tulossa, kun saadaan rohkaistua vaan ilmestymään paikalle. Ihan hyvä suunta. Juuri näin. Oppia saadaan täällä niin kuin monelta suunnalta ja valmentajia löytyy paljon. Mites sun omat tavoitteet nyt tälle vuodelle ja Rioa ajatellen sitten myös? No omat tavoitteet tälle vuodelle on, että tämä nousujohteinen tulossuunta nyt jatkuisi vielä ensinnäkin tänä päivänä. Että nyt on hyvät merkit menossa ja Portugalin leiriltä keväältä tänne on menty huimasti eteenpäin, siis teknisesti, myös tuloksellisesti. Ja toki se Doha siellä, keihäsfinaali on 29.10. kello 9.45. Ja siellä pitäisi olla iskussa ja ennätyskunnossa. Ja jos siihen sillä hetkellä pystyy, niin kyllä siellä niin kuin maamelaulua kuunnellaan silloin. Et siinä on se tavoite. Ja siitä Rioon nyt ei sitten voi paljon tavoitteita huonommaksi mennä laittamaan. Ei muuta kuin onnea ja menestystä tälle kesällä ja tuleviin koitoksiin. Kiitoksia.